Pallo TV Podcast. Palokeilassa suomalainen huippujalkapallo. Jalkapallokausi on korkattu käyntiin. Tervetuloa kaikille kuuntelijoille Pallo TV:n podcastin pariin. Tässä jaksossa käymme läpi Veikkausliigan kahta ensimmäistä kierrosta. Ja podcastin lopuksi vedetään kristallipallolaatikosta esiin tulevien otteluiden merkeissä. Tällä kertaa keskustelut vedetään ihan oman tiimin kesken, eli tervehdys sinne puhelimen päähän asiantuntija Joel Peruvuo. Morjesta. Hei myös sinulle tuottaja Junnu Leskelä. No morjesta, morjesta. Niin, Veikkausliiga on saatu käyntiin, kaksi kierrosta on pelattu. Yleiset fiilikset, mitkä olivat tunnelmat kahden ensimmäisen kierroksen osalta? No, tämän vuoden Veikkausliiga sellaisessa aika siisteisissä tunnelmissa on lähtenyt, vai mitä mieltä olette? No ei, siis aika hyvää mainosta on ollut mun mielestä ekat kaksi kierrosta Veikkausliigalle, että suomalaiselle futikselle, no yleensäkin, että tosi paljon tapahtumia kentällä ja viihdyttäviä matseja, paljon maaleja, niin ei tossa aika kova semmoinen säpinä mun mielestä tuntuu olevan useammallakin paikkakunnalla. Joo, ihan kiva ollut katsoa. Mä tästä reagoin tuohon. Mä jo rupesin laskeskelemaan, että paljonko maaleja tuli. Eka kierroksella 19 maalia ja toisella kierroksella 28 vai 29 maalia. Melkein viiden maalin ottelun keskiarvolla. Eli aika kivasti on nähty osumia. Joo, ehdottomasti. Ja tosiaan, no siellä on tietysti yksi joukkue ehkä ollut aika vahvasti mukana näissä maalikarkeloissa, eli Sarin Osak Nistan tietysti, niin heidän peleissään nyt sitten verkko heilunut ihan kivasti. Mutta muutenkin niin tuntuu, että semmoinen aika jotenkin vauhdikas meno ollut. Ja sitten yleensä se semmoinen niin kuin vauhti ja muu, niin se tuo sitten niitä mahdollisuuksia tähän niitä maalejakin. Että ei ole ihan hirveästi ollut semmoista kyttäilyä ikään kuin ekokierroksille, että on niin kuin menty ainakin. Joo, sama havainto tässä nyt jo. Mä oon tässä vähän niin kuin mielessäni ehkä jo siltä osin ajatella, että joko se näkyy tämä, kun yhdessä jos toisessakin seurassa puhutaan tästä aktiivisemmasta pelitavasta. Että joku tässä alkaa nyt olemaan pikkuhiljaa jo merkkejä siitä, vai niin uskaltaako jo ounastella semmoista? No tietysti muutamat joukkueet niin on vahvasti sitä, tai muutamat valmentajat on sitä tietysti yrittänyt vahvasti ajaa muutenkin jo tässä jonkin aikaa, ja se kumminkin heilläkin perustuu sitten semmoisiin niin loogisiin tapahtumaketjuihin ikään kuin, että ei hekään, ei Knistankaan, vaikka se ehkä näyttää siltä, niin ei heilläkään ole tarkoitus siellä juosta vaan niin suuvaakas ympäri kenttää, vaan kyllä siinä on niin kuin taka-ajatuksena, että minkälaisessa tilanteessa sitten ollaan aktiivisia ja minkälaisessa tilanteessa ei voida olla aktiivisia. Mutta että kyllä se niin kuin tuntuisi vähän siltä, että tämän tyyliseen niin kuin pelaamiseen on useampi joukkoa vähän lähtenyt messiin, että siellä iskui vaihdetaan, että ei ihan niin kuin hirveästi semmoisia pelejä ole, että toinen on lähtenyt vaan ottaa vastaan ja sitten yritetään selviytyä, että joku vaikka HJK Lahti-ottelu esimerkkinä nyt tähän, jossa oli ehkä tämmöinen selkeä ennakkosuosikki ja altavastaja-asetelma, niin siinäkin kumminkin niin Lahti pyrki olemaan niin kuin aktiivinen. Toki sitten niin kuin tuli lunta tupaa ja tuli tappio sitten lopulta aika rummin lukemisen ottelussa, mutta että ei ollut niin kuin semmoinen ottelu, jossa Lahti lähti niin kuin peruuttelemaan ja puolustaa 10 omaa maaliin tai 11. Mutta siis näin. Niin, maalejahan ne kansa tulee katsomaan ja ainakin yleisömääristä päätellen, niin ihan mukavasti on Veikkausliiga alkanut, vaikka kevät on ollut kylmä. Joo, no siis siinä on ollut hyvä nähdä sekin, ja sitten tämä Tammelan tuoma selkeä buumi niin sanotusti, niin varmasti myös, tai varmasti vaan on mukana tässä, ja nyt pitäisi vaan toivoa, että Ilves alkaisi voittaa noita pelejä, että se buumi nyt sitten lopahda siellä Tampereella. Niin, eiköhän tässä herrojen kielet ole jo notkeina ja lämmenneet, niin päästään itse asiaan. Minä olen juontaja Neraine Pernu. On taas aika lähteä matkalle jalkapallon maailmaan.
Kuuntelet Pallo-TVn podcast-jaksoa. Käsittelyssä meillä on Veikkausliigan 2 ensimmäistä kierrosta ja tämän jakson lopuksi ennakoidaan hiukan tulevan viikonlopun otteluita. Lähetyksessä mukana Pallo-TVn asiantuntija Joel Perovuo ja tuottaja Junnu Leskelä. Jos pureudutaan ensin tuohon ensimmäiseen kierrokseen, niin siellähän se kierroksen helmi oli tietenkin tuo viime kauden kärkikaksikon kohtaaminen Kuopiossa KuPS HJK. Se oli melkoista kyytiä mestarisuosikki HJK:lle. Oli kyllä, ja oli rumempaa, mitä tietysti varmasti suurin osa Veikkausliigaseuraajista ajatteli, ja itsekin yllätyin siitä, miten vaisu HJK oli. Että osasin kyllä odottaa, että KuPS on kotona vahva, ja mutta HJK tietysti niin paljastui sitten ehkä siinä ottelussa aika vahvasti nyt se, että siellä on edelleen kuitenkin useampi pelaaja vielä, ketä ajetaan sisään niin sanotusti, ja se joukkue hakee tosiaankin vielä itseään, ja siellä sitten erityisesti muutamilla pelaajilla tuntuu olevan aika hakusessa se, mitä siellä ehkä joukkue halusi tehdä, ja sitten tämmöiset KuPSin tasosta joukkueet vastaan, jolla taas oli selkeä ja hyvä pelisuunnitelma, niin sitten se jälki oli aika rumaa sitten siellä kentällä sitten. Se, mikä mua jäi ihmetyttää, tuossa, juuri tuosta ottelussa oli tuo HJK semmoinen jotenkin ruumiinkieli, asenne, joku tämmöinen, että se oli jotenkin semmoista tahdottoman näköistä, että mä en ihmettele yhtään, jos klubikannattajat oli ottelun jälkeen vähän käärmeissään, että kyllä niin kuin Suomen mestarilta on oikeasti lupa odottaa, sanoisiko vähän miehekkäämpiä otteita. Mutta ja onhan se oikeassa siinäkin, että varmaan joukkuetta ajetaan vielä sisälle ja siinä tapahtuu ja klubi tulee ja sehän me tiedetään. Mutta tuossa oli jotakin, sanotaanko, hiukan hämmentävää tai omituista tuossa HJK niin kuin semmoisessa asenteellisessa pelaamisessa, jos näin sanoo, että jos kuopiolaisille häviät 3-1 kotona ja esimerkiksi se klubin keskikenttä, että niin kuin, jos mä nyt vähän kyykytän pikkusen klubia tässä vielä, niin se niin kuin KuPSin nuoret pojat, keskikenttäpelaajat ja ketä siellä 6-17 kesäisiä kavereita, niin sai nämä niin kuin meidän tähdet niin näyttämään aika spedeiltä siinä hetkittäin. Että se ei kyllä ole ihan joka päivästä. Ei, ja oot tuossa ihan oikeassa ja nimenomaan tuossa asenteessa, ja siinä tietysti niin kuin valmennus ja Ossi Virta totta kai pelin jälkeen kyllä otti niin kuin aika lailla vastuun tästä tilanteesta, niin kuin ei selitellyt mitään, ja tosiaan niin kuin tietyllä tapaa semmoinen epäonnistuminen mun mielestä, miten lähestytään sitä peliä kumminkin, että voisi ajatella, että tämmöisellä uudella jengillä olisi ollut sitten helpompi lähteä siihen peliin, nimenomaan tulla tekemään semmoinen statement, että tulla täysin päälle heti, niin kuin KuPSia vastaan. Et nythän se peli oli oikeasti sitä, että toi Johannes Kreidel niin pyöritti klubia siellä periaatteessa. Että siis KuPSilla tietysti loistava tämmöinen laatuero ikään kuin moneen muuhun joukkueeseen Suomessa tai melkein missä sarjassa vaan niin maalivahti loistavaa peliä ja muuta, niin HJK niin antoi avaimet käteen vielä niin useammalla tavalla just siinä ottelussa, että jää, tultiin niin vähän katselemaan, eikä oikein tiedetty, että mihin suuntaan me nyt ollaan tässä menossa. Ollaanko menossa pressään vai ollaanko mennyt tiiviinä ja muuta, ja sitten kun käytti hyvin hyödyksi tämän kyllä, ja rumemmat luvut olisi voinut olla kyllä, että vaikka kaksi erikoistilainen maali ihan KuPS iski, mutta olisihan siinä voinut tulla muistakin maaleja. Että. Joo, mutta ei unohdeta sitäkään, vaikka tässä nyt on HJK:ta vähän mollattu, että KuPS pelasi hyvän pelin. Että se oli varmaan niin kuin Honsun nuorelle joukkueelle, niin varmaan tämmöinen aika tarpeen tullut tämmöinen niin kuin näyttö kotiyleisö edessä, että kun sielläkin oltu, no säästökuurista puhutaan ja että rosteri ei ole yhtä leveä kuin aikaisemmin ja näin poispäin. Että niistä lähtökohdista, niin tämä tulos on kyllä avauskierroksella niin varmaan mannaa Kuopiossa. On kyllä, ja siis just allekirjoitan ton hyvin, mitä kyllä sanoit, että huikea tulos Kuopiolle, KuPSille, ja HJK tietysti sitten, niin kun heillä on mietittävää mun mielestä tietysti, mutta niin kuin sä sanoit, niin
kyllähän siltä vähän näyttää, että se on kuitenkin tuosta aika vahvasti tulossa, mikä nyt oli ainakin mulle itsestään siellä homma, että kyllä tuossa karppaa. No, ennen kuin mennään seuraavaan peliin, niin mediahan teilasi HJK ihan täysin tuon pelin jälkeen, ja pikkusen tuossa jo vähän saatiin molemmilta kavereilta nyt suuntaviivoja, mutta kysyn kuitenkin vielä kerran, että oliko tämä KuPS-ottelun lopputulos oire jostain isommasta vai uusiutuneen joukkueen alkukankeutta? No mun mielestä, mitä Junnu äsken tuossa sanoi, niin nimenomaan se, että KuPS pelasi hyvin ja KuPS on hyvä joukkue. Ja sitten kun HJK:lla oli vähän niin kuin haasteita, vähän epäselviä asioita siellä kentällä, siellä puolustamisessa, hyökkäämisessäkin ehkä, niin sittenhän se niin kuin koko HJK:n peli niin kuin suli kokoon ikään kuin siinä ottelussa, koska oli hyvä vastustaja. Että kyllähän HJK, mä veikkaan, että tuolla ryhmällä ja muulla, niin jos siinä olisi ollut joku heikompi vastus, niin he olisi siitä kairannut sen vähän heikommaakin pelillä sitten niin kuin kotiin. Mutta nyt kun oli kova vastus, niin sitten tämmöisessä tilanteessa, kun oma peli ei ole ihan selvänä, niin sitten sieltä voi tulla rumastikin pataan. Että näin se niin kuin futiksi menee. Että se on aina hyvin helppo sanoa, että on jommankumman huono, tai aina, että no toi oli niin huono toi jengi. Mutta kyllä nyt niin kuin KuPS ehdottomasti oli tässä sen HJK:n huonouden takana niin kuin vahvasti. Et nyt HJK on sitten niin kuin tehtävänä, isona tehtävänä parantaa joka viikko ja saada ne kaikki pelaajat kartalle ja niin kuin me nousta sille tasolle, missä heidän niin kuin kuuluisi olla. No sitten seuraavaan otteluun pysytään helsinkiläisissä joukkueissa. Liigan väriläiskäksi pyrkivä ja näköjään vähän sellaiseksi jo tulevakin. Knistan löi toisen mestarisuosikin tai yhden mitalisuosikin Interin 2-1. Joo, no sehän oli huikea avajaiskarnevaali Oulunkylässä ensimmäinen liigaottelu ja tuommoinen tulos tuohon heti alkuun, niin olihan se hieno tapahtuma ja matsinakin laadukas, että ei ollut mitään semmoista niin kuin räiskimistä tai muuta, vaan siellä oli kaksi joukkuetta, joilla oli selkeä suunnitelma, ja nyt tosiaan niin Leppälainen Knistanhan tuossa sitten veti pidemmän korren sen suunnitelmansa kanssa, ja Inter ehkä tässä mun mielestä on jopa eniten tällä hetkellä, voisi melkein sanoa, niin liigassa, kenen täytyy nyt vähän miettiä, että hetkinen, että meidän piti tässä kärkipaikoissa pelata, ja nyt on ollutkin aika nihkeässä nämä pisteet ja tulokset ja pelisuorituskin ehkä vaan niin kuin jättänyt toivomisen varaa. Ja siellä Oulunkylässä kuitenkin oli ilmeisesti ihan kunnon karnevaalimeininki. Joo, siellä on pitempään ollut jo niin kuin hyvä tämmöinen nousujohtainen säpinä, että siellä on fanipohja lähtenyt viime vuosina kasvamaan ja tosi paljon porukkaa, ketä on kiinnostuneita mukana siinä toiminnassa, vapaaehtoiset muut ja tosta se faniryhmä ja muu, niin on tuossa kasvanut kovasti ja tosiaan siellä on seura tehnyt hyvin isoja satsauksia, että siellä on areenaa kehitetty paljon ja ymmärtääkseni tarkoitus on kehittää sitä tämän vuoden aikana vielä paljon niin kuin vielä lisää, että sinne mahtuisi kaikki halukkaat paikalle ja niin edelleen, että todella tämmöinen piristävä tuulahdus Knistan, että vaikka nyt viime vuonna Onka menetettiin ja niin edelleen, oli paljon tämmöisiä, niin kuin sanotaanko, negatiivisia tapahtumia tietyllä tapaa sarjassa, niin kyllä Knistan on nyt tullut aika tämmöisenä niin kuin ilopillerinä liigaa, sanotaanko näin. Joo, ja ennen kuin mennään seuraavaan otteluun, niin nostan ihan henkilökohtaisesti hattua Knistanin seuraväelle. Siellä keskellä viikkoa lapioidaan yötä myöten lunta, että edustusjoukkue pääsee pelaamaan, niin se on kyllä ihan hatunnoston arvoinen asia. Mutta hei sitten, Tammelan avauspeli Ilves-Lahti 0-0 ei kuitenkaan tainnut olla ihan niin tylsä, mitä nuo numerot näyttävät. No eihän se nyt ihan niin ollut kuitenkaan, että siellä Ilves näytti kyllä pitkiä aikoja, että koskahan tämä niin kuin ketsuppipulla aukeaa ja ilotulitus alkaa, mutta ei se sitten missään kohtaa lähtenyt ja sitten vielä kaiken lisäksi tämä lopun episodi sitten siihen, missä kaveri punaisella ulos ja maali hylättiin vielä siinä edeltävästi, niin jäi voitojuhlat sitten vielä juhlimatta. Eli
silti, niin tässä on nyt vähän tätä vähän manasin ehkä, että pahoittelut vaan sinne Tampereelle, että siellä on ollut niin kuin pöytä katettu ja kaikki valmista, että ei muuta kuin kentälle nauttimaan, niin nyt on sitten ollut vähän se nautinto vähän vähemmässä ainakin vielä toistaiseksi tässä näin, että siellä yhtä lailla, jos Turussa mietitään, niin varmasti Tampereellakin mietitään, että miten tämä homma saadaan nyt käyntiin. No entä sitten Seinäjoella? SIK, AC Oulu 2-1, SIK pääsi Oulukammosta irti. No mitä se Junnu, olisiko sulla tähän peliin, olisiko sulla heittää tänne, että sieltä Oulussa on joku tämmöinen oululainen analyysi väliin? No mä tiedän, tässä SIK ihan ansaitusti otti tuossa 2-1 voitoa, ei siinä sen kummempaa. Ja sitten, jos puhutaan vaikka tässä tapauksessa nyt AC Oulusta ja sitten, että joukkue on rakentunut kohtuullisen myöhään ja että niitä yhteisiä kokemuksia, niin kuin sanotaan, niin niitä on verrattain vähän ja se kyllä se ei voi olla näkymättä ja se kyllä näkyykin tuossa SIK-pelissä, että jos sitten kun palataan tähän toisen kierroksen otteluun sitten, ja miltä AC Oulu näytti Interia vastaan, niin se oli jo heti niin kuin pykälää parempaa oikeaan suuntaan. Että tuossa oli kyllä vielä ihan selvästi nähtävissä, että vähän niin kuin klubillakin puhuttiin, että viepi ehkä ihan hetkeä ennen kuin se paras alkaa lähteä sieltä. Joo, ja varmaan Oulun kohdalla tälläkin kaudella niin nämä vieraspelit tulee olemaan aika isossa roolissa sitten määrittämässä, että miten korkealla tai matalalla Oulu on. Että ne on ehkä ainakin viime vuonnakin, mitä katoin, niin oli niin kuin vähän semmoisia käynnistymisvaikeuksia monesti vieraissa, mutta sitten tietysti tuloksia sai kairattua vieraissa aika hyvinkin loppujen lopuksi viime vuonna, mutta että varmaan ainakin itse näkisin, että tulee olemaan aika isossa roolissa nyt, että miten nämä vierasmatsit Ouluun menee. No entä sitten tuo meidän Segelboat derby, eli IFK Mariehamn Ekenäs IF päättyi lopputulokseen 3-2 ja siellä ainakin alussa tehtiin niin paljon maaleja, ettei kameramiehet ja selostajat pysyneet perässä. Joo, taisi tulla ensimmäiseen kymppiin ja tuli mitä 3-4 pörsää, kun ne teki jo heti siinä. Se oli vähän reippaampaa vauhtia heti alkuun, mutta kyllä täytyy tuosta otteluparista sanoa, että tuo tuloshan nyt ei sinänsä ole yllättävä. Mutta tuo EIFin kohtalla, että jos sitä vähän uumoiltiinkin tuossa kauden alla, että sarjanousijalle voi olla haasteita ja että tämä sarja alku on erityisen tärkeä. Ja niin kuin tämmöiset Mariehamn-matsit, nyt olisi varmaan niitä, että jos olisi, niin kuin voisi tammisaarelaiset ajatella, että näistä voisi olla jotain saatavanakin. Mutta vielä ei ole napannut. Joo, aika brutaali alku kyllä Essille mun mielestä. Tietty, joo, kaksi vieraspeliä ei ole todellakaan helpoimmasta päästä lähteä niin kuin ensin Mariehaminaan ja sitten Valkeakoskelle, mutta että aika armoton tosiaan mun mielestä tämä, että just tämmöisistä peleistä heiffi tähän alkuun tarttisi ja nyt on tullut molemmissa peleissä maalilla pataa, niin ei toivottavasti paljon raskaammaksi mene toi alku, että periaatteessa olisi jopa helpompi, että olisi hävitty olla 3-4 maalin, niin ei olisi tavallaan mitään selittelyä, että nyt sitten on tullut molemmissa maalilla tappio ja kumminkin jos ajatellaan, niin aika alta vastaan oli saarella, että sitten tietysti Valkeakoskella niin oli kyllä mahdollisuudet johonkin muuhunkin kuin 2-1 tappio, että siellä taas sitten niin kuin hakakotijoukkueena niin pelasi loppujen lopuksi kohtalaisen niin kuin vaisuottelu, että siellä varsinkin toinen puolen aika, niin sehän oli niin kuin hyvin pitkälle niin kuin EF-merkkinen niin pallonhallinnan ja muun suhteen, mutta Ei tulosta, niin ei voi mitään, ei voi selitellä mitään. Ei voi muuta kuin yrittää parantaa niin sanotusti, että siellä on kyllä ollut talvesta asti vaikeaa, en tiedä. Kova suoritus, jos on jotenkin musta tuntuu, että jos ei säily, niin tosi kova suoritus, kun katsoo tätä kaikkea, mitä tässä on nyt tapahtunut. Ja piti tässä äkkiä tarkistaa, eli 6-18 minuuttiin tuli siellä 4 maalia, eli just tilanne oli 2-2, ja sitten vielä oma koira puri, eli Oskari Sallinen, entinen EIFin pelaaja, teki 3-2 voittomaalle 5 minuuttia ennen loppua. Mutta entä se ensimmäisen kerroksen viimeinen ottelu, Haka VPS 1-2, mitä siitä jäi teille käteen, vai jäikö mitään? Onko peliä katsottukaan edes? No tämä VPS-kohdalta on varmaan vähän samanlaisia ennusmerkkejä, kun puhuttiin tuossa AC Oulustakin osittain ja klubista. No, joka tapauksessa näistä joukkueista, jotka on rakentuneet myöhään. Et jos VPS:llä nyt tuli 5 ukkoa,
vähän viikkoa kahta ennen sarja alkua, niin se nyt voi olettaa, että se ei ole vielä ihan valmista. Mutta se, että tulosta tulee kuitenkin, se on tässä niin kuin heidän kannaltaan varmaan aika iso juttu kuitenkin. Että se, ja tuosta päätellen niin kuin 2-1 vierasvoitto Valkeakoskelta, niin, että jotakin siellä on tehty oikein. Ja mitä mä sitä nyt peliä katsoin, niin kyllähän se puolustuspelaminen alkaa, niin kuin nuorella on aika hyvä organisoimaan sitä, että sieltä päästähän se lähtee ja kun ne saa sen kuosiin ja näin poispäin, niin tämä Vepsu saattaa olla hyvinkin mielenkiintoinen vielä tässä kauden mittaan. Ehdottomasti, ja tosiaan tuossahan kumminkin näkyy heti se, että nuorella pääsee jatkaa kuitenkin sitä viime kauden prosessia ikään kuin siellä on ne tietyt runkopelaajat kuitenkin jatko niin kuin keskiakselilla ja alhaallakin, että siitä on sinällään kuitenkin ihan hyvä ollut lähteä tähän kauteen, vaikka nyt sitten tulikin iso nippu uusia pelaajia, että nyt vaan niin kyse sit siitä, että miten hyvin ne nyt sitten osuu nämä hankinnat, ja tosiaan aika kova kairaus kuitenkin siitä heti, että siellä taisi olla 2 vetomaalia kohti ja 2 maalia hakaa vastaan, että eipä siinä se enempää tarvitse. Niin, ja tuossa pelissähän kävi selväksi, että Andy Smith kamppailee Ossi Virran kanssa Veikkausliigan tyylikkäämmän valmentajan tittelistä. Ah, onko näin? Kyllä, kyllä. Ylistys liian tiukoille puvuille. Aha. Mutta tässä oli... Jatka vain, jos oli jotain pukuihin sanomista siellä. Joo, nämä on aina kovia nämä herrasmieskootsit ja muut. Se on tietysti aina CV:hän hyvä lisäys, että jos on jo tämmöisen tittelin onnistunut saamaan. Hieno puku. Kyllä. Mutta tässä oli siis ensimmäisen kierroksen anti. Hypätään hetken kuluttua kierroksen 2 kimppuun. Pallo TV:n podcast-studiossa asiantuntija Joel Perovuo ja tuottaja Junnu Leskelä käyvät läpi Veikkausliigan kauden avauksen otteluita. Ensimmäinen kierros on nyt käsitelty, hypätään seuraavaksi toiselle kierrokselle ja aloitetaan kronologisessa järjestyksessä, eli torstaina pelattiin HJK Lahti 4-0 siellä. Kuopiossa ärsytetty HJK murskasi Lahden. Topi Keskisen ylivoimaista näytöstä oli tuo peli. Joo, kyllä, että siinä sitten nähtiin ehkä se, mitä puhuin tuossa edeltävästä kupsottelusta, että sit oli HJK:n kotipeli, napsun 2 kevyempi vastus, ja sitten toisella puolella näytti jo siltä, että HJK alkaa niin päästä siihen elementtiin, eli johtoasemassa sitten pelasi aika nättiäkin peliä ajoittain siinä Lahteen vastaan, ja se Lahden joukkue hajosi siinä aika palasiksi, että siellä alkoi kyllä näkyä nyt sit sitä semmoista syöttöpeliä jo, että mistä ehkä jos olette Ferran Sibilan joukkueita nähnyt tai tiedä mitä Ossi Virtakin siellä haluaa nähdä, niin nyt alkoi olla sitä semmoista yhden kahden kosketuksen peliä, mitä jos HJK tuommoiset syöttörallit saa säännöllisesti käyntiin näissä peleissä, niin voidaan nähdä todella kova tasoinen HJK tänä vuonna, jos se nyt niin kuin tällä tiellä ikään kuin jatkaa. Mutta se vaati ne ikään kuin sen semmoisen kärsivällisen ja ne pari onnistumista. Ja nyt ne tuli kumminkin ekalla puolella sieltä Keskisen yksilö vähän niin kuin yksilösuoritusten kautta jälleen kerran. Eli ei se niin kuin helpolla tullut, ja tämä on HJK edes mun mielestä joka viikko, että se vastustaja yrittää kaikkensa estääkseen HJK:ta, ja HJK pitää löytää ne lääkkeet. Pysyykö HJK kasassa peli vai ei, ja että missä kohtaa se vastustaja selkäranka murtuu ja muuta. Sitten jos klubi pääsee tällä ekalla puolella jo vankkaan johtoon, niin todella vaikeasti on voitettavissa sen jälkeen näkisin tällä hetkellä. Ja taitaa olla ylipäätäänkin HJK:ta vastaan, että se ensimmäisen maalin merkitys on aika tärkeä. No niin, se on vähän joka ottelussa kyllä, ei sen puolen, mutta etenkin tuommoista, sanotaanko, dominoivaa joukkuetta vastaan, niin se on totta kai erityisen vaikeaa. Sitten, että jos vähän niitä saa palloa pois sitten, kun jos on maalin kaksi pääsee eteen, niin saa siinä ajattaa sitten, että ei se ainakaan helppoa ole.
Mutta tuo Lahden osalta vielä, että tuota, onko tässä nyt sitten vähän tämmöisiä, mä en tarkoita nyt tätä 4-0 tulosta erityisemmin, mutta tuota, miltä tämä Lahden alku nyt sitten on oikeasti viime kädessä näyttänyt? Yksi piste tuli Tampereelta kuitenkin. Ja vahingossa. No se oli vähän vaikka piste kuitenkin. Että tuota, tätäkin on vähän uumoiltu, että mihin suuntaan se tämä Lahden tekeminen oikein lähtee. Että tuota, no, se peliesitys, no, peliesitys ei vaikka, tuota, siinä oli, yritettiinkin kyllä, mutta että se nyt ei vielä antanut mitenkään hirveän suuria lupauksia. No ei se antanut, että Lahdella on kyllä tosi kova otteluohjelma tähän alkuun, että varmasti yksi kovimmista näistä. En nyt kaikkien joukkojen otteluohjelmia muista ulkoa, mutta mitä nyt Lahden alkuun katoin, niin on aika kova tämä startti tosiaan. Ja sitten kun siellä ei kotikenttä ole kunnossa, niin tuota pelaa vieraissa tässä näin. Ja kyllä mä sanoisin, että siellä on silti, niin siellä on laatua siellä joukkueessa mun mielestä. Siellä olisi niin kuin syytä, mä itse ainakin odotan niin kuin paljon parempaa tietyltä pelaajat siellä. Että siellä on tota varaa parantaa, ja sitten oli mun mielestä ihan kiinnostava ollainen pelaaja, tämä tota Colin Odutao, joka pelasi laidalla, niin ihan semmoinen kaveri, joka vaikutti vähän siltä, että saattaisi tuota tämän kauden mittaan kyllä olla niin kuin todella iso hyöty Lahdelle, mikäli he tuosta nyt niin kuin, saa ikään kuin peliä raiteelle. Nyt on tämä alku tosiaan, että heillä on kovat ottelut tässä edessä, edelleen jatkuu tämä, niin sieltä pitää nyt niin kuin kaikkien vaan laittaa kaikki kehiin, että saisi tuloksia kaivettua. Tässä viittasin, että ketä voisi parantaa, niin itse esimerkiksi odottaisin niin kuin Emeli Virralta. Odottiin jo viime vuonna ja muuta, mutta on ollut vähän rikkonaista hänellä niin kuin poissaoloja ja muun suhteen, niin odottaisin esimerkiksi Emeli Virralta iso rooli ottaa tuossa keskikentän keskellä nyt tällä kaudella. Et tietysti teille oululaisille tuttu Riku Selander, niin on nykyään tuolla Lahdessa, niin sinällään hänkin kiinnostaa pelaa, että pelasi nyt sitten taas keskikentällä nyt pitkästä aikaa nyt tuossa klubiin vastaan. Entä sitten? Perjantaina pelattiin kaksi peliä. FC Inter, AC Oulu 3-3 ja Pohjanmaan derby VPS SIK 1-1. Mennään ensin tuonne Turkuun, eli Inter Oulu, mitä no, jäi herroille käteen pelistä. Se oli vauhikas matsi. Se oli siinä juostiin ja tota, siinä oli sitä aktiivista pelitapaa nyt niin kuin havaittavissa, niin kuin mistä AC Oulukin on puhunut. Ja toki muutkin seurat. Mutta nyt sitä oli nähtävissä sitä, kun sielläkin AC Oulussakin on hoettu näitä seura-arvoja tässä tämän kevään aikana ihan riittävästi. Ja nyt se näytti siltä, että nyt ne rupeaa niin kuin vähän pikkuhiljaa realisoituu kentälläkin. Ja tota, kovasti työteliäs ja sai Interin hetkittäin aika tota ahtaalle tuon Interin pallollisen pelin tarkoita. Ja tota, mutta päällähän siinä oli käydä taas niin kuin kääntyä Interille, että oliko se nyt yliajalla, lisäajalla taisi Kofi tehdä sen tasoituksen 3-3. Kuudes lisäminuutti, niin, jos oikein niin, muistaa. Joo, niin taisi olla jo, että kyllähän se nyt niin kuin Interillä kaukana ollut se avausvoitto tuossa. No ei, ja sitten eikö siinä ollut edeltävästi vielä Interillä joku 3-1 vastaan tyyli hyökkäys, ja yksi näistä Interpelaajista ei ollut maalivahti, että joku tämmöinen, mä en, täytyy sanoa, että mä en ehtinyt sitä koko peliä katsoa, enkä koostanut tuossa nähnyt tilastot ja muut, mitä tuossa näin jotain yksittäisiä pätkiä siitä ottelusta, mutta että aika tota hurjaa ja paljon tapahtumia oli ollut, että tota, tämäkin just tosiaan yksi ottelu, missä on lähdetty kumminkin mun mielestä just, jos me halutaan, että se meidän veikkaus eikä johonkin tästä kehittyy tai muuta, niin silloin meidän pitää ikään kuin ottaa se niin kuin riski ja lähteä pelaamaan ja yrittää niin kuin pelata sitä jalkapalloa. On se sitten niin kuin puolustuspelissä tai hyökkäyspelissä. Ei se semmoinen asemasota kehitä oikein ketään loppujen lopuksi. Että AC Oulu lähti tähän matsiin tosi ennakkoluulottomasti. Otti tosi ylhäältä ylös 6-7 ukolla parhaillaan. Ja tota, se näytti kuitenkin tehoavan. Siinä tässä tullaan yläalueella riistoja, josta tuli maalikin, ensimmäinen maali. Eli tota, se,
tässä ottelussa ainakin näytti siltä, että se niin kuin hyökkäyspeli osalta tai niin kuin A-seulun osalta se semmoinen aktiivisuus tuotti. Mutta sitten taas vastaavasti, jos sä päästät kolme omiin, niin jo, jotakinhan siitä puolustuspelaamisestakin voi niin kuin miettiä sitten, että kun se prässi pelataan ulos, niin siellä on sitten isoja alueita, mihin pelata palloa, ja sitten joudutaan juoksemaan naamaa omaa maalia kohti. Ja näytti aika haavoittuvalta siinä kohtaa, niin kuin nyt usein käy, että silloin kun se prässi ohi ja läpi pelataan. Että siinä oli vähän tämmöinen jalkapallon oppikirjamaista, että jos noin ja noin, niin se haavoittuvuus on tuossa. Ja niin se oli taktisestikin ihan mielenkiintoinen matsi. Ja niin kuin sanottiin, paljon tapahtumia. Joo, ja siis, mutta tämä just, että mistä ne tulee ne tapahtumat? Siitä, että kumpikin joukkue niin kuin on tullut pelaamaan, niin sieltähän ne tapahtumat tulee. Eli sit on aina se, niin kuin, että kun joku puhuu, no onko tuossa järkeä niin kuin lähteä tekemään tolleen, kun sitten noin pääsee tuosta läpi ja muut. Mutta yhtä lailla me laitetaan 11 sinne pallolle, niin se vastustajahan saa ihan rauhassa säätellä etsiä paikkaa ja jos se tehdään huonosti se matala blokki, niin ei siitä ole mitään hyötyä. Siinähän juokset pallon perässä ja häviit 3-0 sen peliä sitten lopulta. Niin ihan niin kuin, tämä on mun mielestä niin kuin hyvä esimerkki vaan siitä. Ja sekä, että totta kai se vastustaja välipelaa siitä läpi. Siinä onkin sitten se valmentajan ja se joukkueen niin kuin laatu mitata, että mitä sitten sen jälkeen tapahtuu, kun joku menee niin kuin pieleen. Että osaako pelaajat, osaako joukkueen reagoida oikealla tavalla, tai jopa ennakoida, että hei, nyt tossa käy tolleen huonosti, että nyt mun kannattaa jo lähteä himaa. Onko valmentaja osannut valmentaa se, että jos tämä menee poikki, tai jos tämä prakaa tuolla tämä prässi, niin joka ikinen juoksee 50 metriä täysin himaa. Kyllä mä sanoin, että se vastustajan on tosi vaikea silti siinä vaiheessa, vaikka ne nyt pääsisikin jostain läpi, niin laittaa se pallo maali alle 5 sekunnissa, jossa niin kuin, vastustaja kumminkin juoksee se 50 metriä siinä suunnilleen. Eli tässäkin me tullaan mun mielestä siihen, että esimerkiksi joku yhden lauseen verran menee siihen HJK-Lahti-peliin, niin esimerkiksi Lahti niin tuli kumminkin suht ennakkoluulottomasti attelee, mutta ei ollut nimenomaan sit ehkä tätä tämmöistä kotiin juoksemista. Ja sitten niin kuin riittävästi, ja HJK pääsi tämmöisiin nopeisiin, joista sitten keskinen rokotti niin pari kertaa siinä. Että näihinhän ei ole niin kuin varaa yksinkertaisesti varsinkaan, sit jos on niin kuin vastustaa tämmöisiä pelaajia, jotka laittaa sen pallon pussiin yleensä. Joo. No entä sitten tuo perjantain toinen peli? Pohjanmaan derby, VPS HJK päättyi tasapeliin 1-1. Siellä ainakin nähtiin yksi komea maali. Joo, tuo tulos varmaan tyydyttää molempia. Mä uskaltaisin arvata sen pelin nähneenä, että Mikään pelillinen riemujuhlahan se ei nyt sillä tavalla ollut. Ja jos mä sanoisin, että SJK:lla on tuossa tapauksessa saattaisi olla vähän enemmän hampaankolossa, että heillä on kuitenkin mun mielestä heidän pelinsä on sen verran valmiimpaa, että voisin kuvitella, että he on tuosta haaveilleet vähän enempää kuin yhtä pistettä. Mutta hyvä tunnelma oli Vaasassa ja eihän siinä mitään. Yksi Pohjanmaan derby. Se on varmaan semmoinen aika kristillinen tulos. Joo, ja sitten että aina niin kuin sit on derby ja muu, niin kyllä se yleensä aika semmoista tiukkaa vääntöä on. Ja oli ehkä jo vähän semmoinen tarkempi ottelu, vaikka olihan siellä niin kuin paljon maalintekoyrityksiä sinällään, mutta maali kohti nyt ei kumpikaan ihan hirveästi päässyt yrittää. Ja joo, ei siinä Haukio ja maalista tuli ihan omat pelejät mieleen. Ei siinä mitään, ihan hyväs kode oli. Sait vähän itse kehua sinne livautettua sekaan. No en mä vasurilla tollasia, en mä noinkaan vasurilla ihan saanut ikinä tolppia tai raameja tolla tavalla, mutta ehkä nyt oikealla mulla joku ei yhtä hienoa kyllä, oli ihan uskomaton. Vielä jos katsotte sen maalin, niin kattokaapa millaisesta kuljetuksesta auki on ja se täräyttää, niin kuin, että se ei ole ihan niin kuin optimaalisesti edes niin kuin askeleesta lähe, että joutuu niin kuin vähän asettelemaan ja sitä askelta ja palloa ja muuta. Että aika sellaisesta nopea niin kuin veto ja niin kuin semmoinen vielä niin kuin just varmaan vähän yllätty maalivahinkin osin. Että se ei ollut niin kuin todellakaan semmoinen, että ahan nyt se niin kuin lähtee nykäisemään tuosta. Että oli huikea laake.
Tämähän alkaa kuulostaa ihan koko ajan siltä, että herran nimeltä Joel Pero voi yrittää kaupata itseään vielä johonkin joukkueeseen pelaamaan. Muista, että jokaisesta mainoksesta lähetetään sitten lasku. Joo, eikö meillä ollut se teille 10% sitten toteutuneessa sopimuksessa? Just. Se on hyvä proviikka se. Mutta mennään siihen lauantaihin ja varmaan tätä ottelua kaikki kuulijat ovat odottaneet. Eli Ilves Gnistan 4-6, semmoista kulunutta kliseettä käyttääkseni, mitä ihmettä täällä tapahtuu? No en mä tiedä, onko tässä nyt hirveästi analysoitavaa, että kun ei, mitään se nyt sitten on se analysoitu. Tässä just tullaan siihen mun mielestä vähän futiksessa, että voidaan aina, totta kai me voidaan käydä läpi kaiken maailman tilanteet ja muut siellä ja katsoa, mitä siellä oikein tapahtuu, mutta et kuinka usein nämä sitten realisoituu maaleiksi ja muuta nämä tilanteet, että olihan toi, ja noin niinku käänteet ja tapahtumat, mitä kaikkea siellä oli, ne eri vaiheet ja muuta, niin siis aivan tota uskomaton tapahtuma ja siis... Mutta edelleen mä sanoin, että polttoaine. Tässä oli se, että siellä oli niin kuin Gnistan ja Ilves molemmat, niin kuin, ja tosiaan toi Gnistanin se semmoinen niin kuin jotenkin sellainen arkkunaulamainen niin kuin juokseminen ja sellainen yrittäminen. Niin sitten se vaan niin kuin ruokkii, niin että sieltä tulee niitä tilanteita molemmissa päissä ja tällä kertaa näin, että sitten Gnistan 6 ja Ilves 4, että siellä olisi varmaan voin olla muukin lopputulos. No, mutta tuota nyt varmaan Ilvesleirissä sopii vähän jeesustella, että jos ollaan kotona 3-1 johdossa, niin sitten hävitään 6-4. Tuo on aika harvinaista. Joo, ja oli, eikö ollut 2-0 eka ja sitten 3-1 vielä, ja et tavallaan niin kuin 2 kertaa 2 maalin johto. Et tietysti ei, et joo, vaikka miten kehutaan Gnistania ja muuta, niin silti, niin kyllä tosiaan, niin kyllähän Ilves olisi ehdottomasti tuossa pitänyt osata pelata se niin kuin fiksummin nimenomaan nyt sitten, että on 2 maalin johto, niin niistä on pakotettu nimenomaan semmoiseen yltiöpäiseen ikään kuin yrittämiseen, ja se tulee heille vähän niin kuin luonnostaakin, niin miten hyödynnät sen, eli missä on niin kuin Gnistan, niin mikä se heidän tasapaino on, päästäänkö me jatkuvasti iskeä niin kuin vastaan, ja sitten sieltä rankasta 4-1, 5-1 ehkä pitää se siinä 3-1 muuta. Et nyt puuttui kyllä se semmoinen ikään kuin fiksuus sieltä, tai se niin kuin pelirytmi, kaikki semmoinen, että jos katsoo niistä viimeisiä maaleja, niin sä katsot sitä, että näyttääkö se Ilveksen puolustaminen niin kuin kovin hyvältä, niin ei se niin kuin ihan kovin timanttia ole, ja sitten vielä niin kuin ajatellaan, että Latonen puskee kulmasti keskeltä maaliin vitoselta, kentä ehkä lyhyen, jätkä melkein. Toki pitää sanoa, Latonen on hyvä päällä, ei pidä aliarvoida, sen takia hän on siellä maali edessä. Eli no, niin, mutta tässä on se, että hänellä on sellainen taito hypätä hyvää aikaa, pääsee aika korkealle, vaikka on aika lyhyt kaveri. Et tietysti nyt pahattelut vaan ollut kyllä, jos mä paljastin tämän semmoisen yhden salaisen kortin, mutta Latonen on monesti, hän on siellä maali edessä näissä kulmapotkuissa, ja monesti ehkä häntä ei oikein vartioida, koska hän on niinku tämmöinen pienempi pelaaja, ja ne parhaat vartioijat laitetaan näihin ihan muihin pelaajiin. Joo. Sitten hypätään Ruotsin laivan kyytiin, IFK Mariehamn Kuopion palloseura 2-2, siellä ei kovin isosta ollut kiinni, että 2 kierroksen jälkeen kärkipari olisi Gnistan Mariehamn. Joo, ei ollut. Tuossa KuPS haki kuitenkin tuo avauskierroksen jälkeen. Mariehamnista ei ole helppo hakea pisteitä, sehän tiedetään jo vanhasta, että Saarelta ei niitä niin vaan haeta. Mutta joka tapauksessa ihan viime hetkellä pelastivat itselleen pisteen tuosta vielä. Sikäli niin kuin, ryhdikäs suoritus. Mutta täytyy sanoa, että KuPSin pelaamista katso nyt vertaa siihen klubimatsiin, niin ei ollut ihan samanlaista lentoa ymmärrettävästikään välttämättä, mutta joka tapauksessa, että se ei ollut. Ja tästä tuli semmoinen vaikutelma, että nyt, jos mä sanon vähän ilkeämielisesti, niin nyt tämä nuori KuPSi näytti vähän enemmän siltä semmoista, niin kuin sopii olettaa, että kun nyt oli miesten joukkue vastassa. Se näytti vähän siltä, että se niin kuin tasotti kuppeja. Mutta niin kuin sanottua, KuPS on aloittanut
hyvin. Joo, että mä nostaisin kyllä edelleen, mä nostaisin Kupsin kohdalla nyt sitten, että en ole ainakaan omiin silmiin ei osunut, että olisi julkistettu tuon Raidelin tilanteesta mitään, että hän loukkaantui siinä hoikoottelun lopulla. Niin mikä on tilanne, että kyllä tämä Johannes Raidel on ihan ykköspelaaja ja nimenomaan johtaa tavallaan sitä pallollista pelaamista ja sitä Kupsin pelirakentelua. Ja kyllähän se niin kuin näkyy siinä, että ei mitään nyt silleen, en halua Hakala-Aatulta ottaa mitään pois, mutta että on niin kuin tässä selkeä kumminkin tasoero, että miten sitä peliä avataan, mikä se on se Kraidelin johtaminen sieltä alhaalta. Että kyllähän on semmoinen niin kuin pankki ikään kuin sille jengille. Ja voi olla just, että tietyllä tapaa tämä eka peli, että siellä on kumminkin nuori jätkiä, niin ei ihan sitten optimaalisella tavalla onnistunut ehkä sitten se hoikoottelun ikään kuin nollaaminen, että semmoinen pieni hyvän olon tunne ehkä, että vitsi mikä debyytti ja niin edelleen, ja voitettiin klubi ylivoimaisesti ja muuta, niin sitten ehkä se Maarianhaminan vieraspeli ajatuksen tasolla oli vähän sitä, että hei, tämä me hoidetaan. Et toki Kupsia kuitenkin hallitsi peliä silleen ja muuta, mutta ei tosiaan ollut jo millään mittarilla ehkä samaa ilotulitusta. Mutta ehkä odotettukin, että ei se myöskään niin kuin Kupsilla, niin kyllä se kotiluola on kumminkin heillä edelleen se, missä he yleensä pelaa niin kuin parhaat pelit, ja sitten kumminkin ne vierasottelut on aina vähän yleensä ikään kuin ne vähän tasoittaa niitä voimasuhteet kumminkin, että ja niin kuin automaattisesti, että niin se vaan menee, ja tosiaan tuo Maarianhaminan vierailu ei ole sieltä helpoimmasta päästä edelleenkään. No mitä se jäi käteen kierroksen viimeisestä ottelusta, eli Haka-Eekkenen CF 2-1? Ja pannanko se nopeasti nippuun toteamalla, että Eiffillä ei edelleenkään napannut, ja Haka sai tuosta avauspisteensä, ja nekin tuli varmaan sinne tarpeen. Joo, kyllä. Hyvä analyysi. Haka osoitti ainakin se, että alut on tärkeät, eli 4-4 ja kyllä 6 minuutilla tuli nuo Hakan maalit. Mutta tässä paketoitiin Veikkausliigan toinen sarjakierros. Katsotaan seuraavaksi, mitä tapahtuu tulevana viikonloppuna. Pallo TV:n podcast Veikkausliigan kauden avauksen parissa jatkuu. Mennyt on nyt mennyttä ja seuraavaksi kuullaan panelistien mietteet kolmannesta sarjakierroksesta. Tässä jaksossa ovat mukana Pallo TV-asiantuntija Joel Perovuo ja tuottaja Junnu Leskelä. Tuleva kierros jakaantuu 3 päivälle. Perjantaina on 2 ottelua, lauantaina 3 ja sunnuntaille jää vielä 1. Mitkä ovat siellä ne kierroksen helmet? No tuo, jos mä otan heti tuosta Interi-Kupsista kiinni perjantaina heti jo, niin tässä tulee Interille nyt heti putkeen tämmöinen matsi, että tässä pitäisi ruveta niin kuin svengaamaan jo pikkuhiljaa. Että ja samaa sanoisin kyllä tuosta SJK-Ilves-pelistäkin. Että siinä on molemmillakin, mä luulen, että odotukset on semmoiset niin kuin valmennuksia ja joukkoja itseltäkin omastakin puolesta, että nyt pitäisi pikkuhiljaa ruveta löysää. Etenkin tuo Interi-osa tuossa, ja miksei Ilveksenkin osa. Että jotain pitäisi ruveta niin kuin tapahtuu. Joo, aika kova perjantai heti. Että on tuossa aika herkulliset matsit kyllä. Että kattelin tuossa heti itse, että olisiko eri aikaa, että näkisi molemmat silleen livenä, mutta molemmat 6:00 alkaa jo. Että tosiaan kiinnostava Inter-Kups-peli edelleen, niin kuin sanoin äsken, niin kiinnostava nämä Kupsit, mikä tilanne, onko Kraidel pelissä vai ei. Että on niin kuin avain kyllä Kupsin tekemisessä ja Interillä tosiaan, niin on vähän niin kuin etsikkoaika, että he ei oikein löytänyt mun mielestä heidän niin kuin parhaat pelaajia pallollisessa pelissä riittävästi. Että siellä on jäänyt nämä tietyt pelaajat, Kevin Janssenit ja muut, niin liian pimentoa, ja heille ei lähtenyt sitten pallollinen peli rullaan, varsinkin mitä niin kuin Vasara-joukkueella, eli Hongalla siis aiemmin, niin toi pallollinen peli on ollut niin kuin se selkeä syömähammas. Niin se on vielä hakuisessa, miten he... Miten ja mihin he sitä palloa haluu pelaa. Sielläkin ehkä voi ajatella, että 17-vuotiaalla ykkösveskalla niin aika rohkea veto lähteä kauteen kyllä. Että siitä tietysti toisaalta hatunnoston arvoinen suoritus, että on luottoa ja muuta. Ja
ja näin, mutta että on hommia ja tosiaan niin kuin sanoit, niin tuo SJK Ilves ennakko on niin aika tasainen vääntö varmaan luvassa ja semmoinen melkein jopa veikkaa, että Ilveksellä voi jopa olla vähän semmoinen, että hei nyt tästä niin pakko lähteä vähän niin kuin ehkä konservatiivisemmin hakemaan niin kuin hakee puolustusvoittoa niin, että ihan niin kuin, että tasapelikin on nyt ihan hyvä tähän niin kuin kohtaan nyt meille. Että saa nähdä, että voi olla, että aika tarkka matsi siellä Seinäjoella. Tässä oli viikonlopun kierroksen tärpit. Kerrotaan vielä nuo loputkin pelit, eli lauantaina HJK, IFK, Mariehamn, FC Lahti, Haka, joka pelataan Tampereella, VPS Knistan ja sunnuntaiksi jää vielä Vantaalla pelattava Ekenes IFAC Oulu. Tästä katsokaa itsellenne sopivat pelit ja viettäkää jännittävä futisviikonloppu. Meidän on aika heittää tässä vaiheessa hyvästi teille, arvoisat kuulijat. Tämän podcastin aiheet on siis kaluttu luuhun asti loppuun, joten ensi kertaan uusin puheenaiheen kuulemiin ja pysykää pelissä mukana. Pallo TV Podcast. Palokeilassa suomalainen huippujalkapallo.